Averon assioma polkimet mittaa watteja kummastakin näistä polkimesta. Laitan kiinni tähän. Kaverit on lainaamaan kilpapyörään nämä kiinni. Otin ne tuosta omasta pyörästä. Tosiaan, pistetään se oikein. Pistän kiinni tähän ja tää on, kun on niin hieno keli, niin tuossa vähän tota yrittämässä taas, tai josko kulkisi hyvin tuolla Leppälahti-temporeitillä. Nyt on tosiaan, tämä vaikuttaa sitten pilvettömältä, tai siis tuulettomalta tuo keli. Ja tota, sehän on taas sitten hyvä asia, koska se on edestakainen reitti ja siinä tota, paluumatka, ainakin viimeksi oli kova vastatuuli, kun tota, pohjoisesta päin tuuli. Nyt sitten tota, ei täällä pohjoistuulta olla ja se paluumatka ei ainakaan sitten vastatuuleen tapahdu, että katsotaan pystyykö sitä kovempaa aikaa sitten tota pyöräilemään, että 2014 meni niin viikko sitten, että sitten hirveesti on pyöräillyt sen verran, että tota, kävin tuossa tota sunnuntaina pyörälenkillä, mutta muuten en ole hirveesti reenannut. Eli sitä ylimenokautta edelleenkin viettelen. Vietän, katsotaan miten tota vatteja sitten saan näihin polkimiin tuotettu, että 255 oli viime kerralla se. Pistetään vähän vielä ilma kumeihin, semmonen 7 baaria. Ehkä se riittää, ei hirveen paljon, on 7,5. Mut tosiaan sain 255 wattia viimeksi tota, noille polkimille tuotettu sitä tehoa, 255 wattia. Ja silloin kun oli Leppälahti-tempo, niin 265, vähän paremmin. Tietysti oli numerolappu rinnassa, keskisyki oli 161 viimeksi. Sitä ennen Leppälahti-temposta taisi olla 165, että vähän totisempi yritys silloin. Katsotaan mikä on tämän päivän tulos tällä Scorpionin pyörällä. Vähän paremmassa kelissä tuulla näkyy, että tyyni on ja ei, joo, ja aurinkoinen keli. Palataan. Leppälahteen tota, tulee pikkuhiljaa parikymmentä minuuttia. Tänne on verrytellyt tota Jyväskylästä. Ihan ok keli. Luulta tossa on vähän arponut, että mistä suunnasta se tulee, mutta katsotaan. Vähän tota hengästytti. Tosta tietysti vähän reippaampaa vetää. On sitten kone valmiina, kun lähdetään. Vaatteet ja näin poispäin. Eipä sinne muuta kuin kohta kisa käynti. Pakollinen veskissä käynti ja nakkipuvun esiin ottaminen Syklesentteristä. Omi kanto lähetti Helsingistä. On se entinen Focus Kaija, se mun pyöräkin sieltä ostettu. Suosittelen liikettä ja sieltä voi kysellä hyviä diilejä. Tomi Kanto nimen kun mainitsee. Ei muuta kuin taskuun kamera ja sitten rempomaan. Huhkimiset on huhkittu. Naama saattaa pikkasen punottaa.
20 ja 22 meni. Siinä on muutama sekunti ylimääräistä, kun laitoin sen päälle vähän ennen sitä segmenttiä. Katsotaan tuota Stravasta sitten lopuksi vielä sinne siirretty, että mitä se näyttää. Aika selkeitä viestiä. Leppälahti koko matka 20 ja 10, eli 4 sekuntia kovempaa. 2.55 keskivatilla. Tässä mä olen sama kuin edellisellä kerralla. Menomatka 9.55, 38.9. Ei ollut tuota myötätuulta. Paluu 10.15, 37.6. Eli tuli huomattavasti kovempaa takaisin. Ei ollut sitä kovaa vastatuulta tosiaan. Mutta ei parantunut kuin 4 sekuntia. Parani kuitenkin. Nyt voisi sanoa, että vain muutaman sekunnin tähden oli tosiaan vain 4 sekuntia kovempi toi loppuaika. Sykkeet on aikalla sama, 163. Keskivatit ihan sama, 255. Tällä kertaa yritin sille, että vähän enempi hengityksellä, eikä niinkään runttaamalla, eli tehoja kokeilemalla polkimia. Sama tulos oikeastaan. Oli hyvä kulku noin muuten ja ei ollut tosiaan palatessa kovaa vastatuulta. Tämmöisellä taktiikalla tällä kertaa. Oli muuten kyllä täydellinen syyskeli. Niin kuin näkyy tuollakin, niin hienosti kyllä on ruskaa ja auringonvalo. Kivasti tota vielä näkyy.